Kari-Jarmo Johannes Pynnönen syntyi vuonna 1939 Jyväskylässä. Jo pikkupojasta asti Kari on tunnettu leppoisasta asenteestaan ja päättäväisestä tahdosta pyrkiä eteenpäin. Myös kauppamiehen elkeitä hänellä oli jo pojasta lähtien, sillä hän poikasena keksi muun muassa ravustukseen uuden kustannustehokkaan pyydystystavan, ja sillä hän tekikin muutaman lantin taskun pohjalle. Epäilemättä nämä luonteenpiirteet ovat eduksi, mitä tuleman pitää. Vuodet vierivät ja Karista kasvaa nuori ja päättäväinen mies, joka on tavallaan kuin Suomen James Dean. Reilu ja reipas, perinteitä kunnioittava nuori liikemies, jossa kumminkin on hitunen taivaanrannan maalaria sopivassa suhteessa. 60-luvulla Kari näki kirjapainoalan mahdollisuudet. Nuoruusvuodet toivat ammattitaitoa, yritteliäisyyttä, kekseliäisyyttä ja totta kai elämän kokemusta sekä rakkauttakin. Sillä etevällä Karilla olikin pian kainalossaan Suomen kaunein daami Marja-Liisa. On vuosi 1966, kun Kari tarkkailee ensimmäistä painotuotetta käsissään, jonka tuore musteen tuoksu täyttää huoneen. Hän laskee printin pöydälle ja hymyilee tyytyväisenä. Liekkö hän itse vielä tietää, että tämä hetki on upean tarinan alku, joka kestää vuosikymmeniä eteenpäin sukupolvelta toiselle. Tuona päivänä alkaa uusi aika painotuotteiden valmistuksessa Keski-Suomessa. Alkaa Karin oman kirjapainon tarina. Kautta vuosikymmenten yhdessä Lissun kanssa Kari kehittää palveluitaan yhä laajemmaksi ja on tärkeänä osana keskisuomalaisten yritysten markkinointiviestinnän painajana sekä täten tärkeänä osana monissa menestystarinoissa. Karin intohimo ja järkkymätön päättäväisyys, jota voidaan myös kutsua perinteiseksi suomalaiseksi sisuksi, tervehenkiseksi itsepäisyydeksi, nostaa Karin painotalon yhdeksi painoalan tunnetuimmista Suomen printti- ja suurkuvatulosteiden tekijänä. Vuosien varrella Karin toiminta sai tunnustusta moneen otteeseen eri yrittäjäpalkinnoilla. Ja miksipäs ei, koska kysehän on alansa yhdestä pioneerista, joka on tuonut alalle paljon ja asettanut laatustandardit uusille urille. Tänä päivänä Kari-tiim on positiivisesti omalaatuinen, asiakaslähtöinen ja lämminhenkinen toimija Keski-Suomessa ja tarjoaa asiakkailleen painopalveluiden lisäksi yli 40 000 tuotteen valikoiman kotiin, toimistoihin sekä kiinteistöihin. Karin menestyksellä on myös huomattava työllistävä vaikutus Keski-Suomessa. Kari-tiimin palveluksessa on yli 60 henkilöä ja yritys työllistää välillisesti lähes saman verran. Vuosi vuodelta, rakkaudesta kunnon asiakaspalveluun, Kari se vaan painaa vastaisuudessakin.